Noniin, eli aloitellaan sitten näitä tietoiskuja tässä. Pari tuntia käydään läpi vähän minipossujen perushoitoa ja yleisimpiä sairauksia ja aktivointia ja sitten myös afrikkalaisen sikaruton torjuntaa ja muita semmosia lakijuttuja on tultu meille kertomaan. Eli tässä ekana esittelyssä nämä meidän minipossut. Toi on Pampula ja tää on Vilma. Ja Pampula täyttää ihan juuri 4. Se on tullut meille luovutusikäisenä 8-viikkoisena. Se on emakko, samoin kuin Vilma. Pampulalla on karvanlähtöaika käynnistynyt, kuten huomaa, että silloin enää toi harja lähtemättä, että se kohta putoo ja sitten kasvaa uusi tilalle. Noin kerran vuodessa minipossuille toi karva lähtee. Ja sitten on tää Vilma, joka täyttää syksyllä 3. Ja Vilma on tullut meille vuoden vanhana. Se asui kerrostalossa vuoden verran tuolla Tampereella ja siinä kohtaa sitten omistajat onneksi totesi, että ei sen possunkaan siellä kerrostalossa kannata asua, niin sitten se tuli tänne meille ja Vilma on ollut sitä saakka laihdutuskuurilla ja varmaan semmonen 10-15 kiloa on tässä vuoden aikana lähtenyt, että tullessa sillä oli 4 ryppyä silmäessä ja nyt on enää 1 ja välillä ne jo näkyy, mutta edelleen on kyllä vähän vielä matkaa siihen normaaliin kuntoluokkaan. Käydään sitäkin tuossa kohta läpi. Toivotaan, ettei Pampula karkaa. Ja minipossu olisi sen verran yleistä, että kuten tästä Pampulasta huomaa, niin tää kärsä on niillä se päätyökalu, että sillä etsitään ruoka ja se toimii myös tommosena lapiona ja rautakankena, millä voi kaiken nostaa ja maistella. Ja se kärsän tunto vastaa ihan ihmisen kättä. Ja lisäksi minipossujen rakenteessa, että jaloissa niillä on sorkat. Pampula ei mene läpi aidasta. Kannattaa vähän vaikka seistä siellä aidan päällä, niin saa sitä vähän sinne maahan. Pampula, tuu tänne. Ja sitten minipossut tuotantosijassa ne erottaa siitä, että niillä on suora häntä eikä saparoa. Ja tuolta hännän päästä karvat ei niillä yleensä putoa, että se vähän kertoo sitä, että minkä ikäinen possu on. Meidän possuilla niitä on tosi välillä leikattu, kun ne alkaa mennä sitten niin likaiseksi. Pampula, tuu tänne. Ja sitten myös korvat on tommoset pystymät kuin ihan perussuotantosijalla. Hyvä. Ja sovitaan niin, että meillä on sen verran tiukka aikataulu, että kysymykset sit esitetään tuossa näiden kaikkien esitysten jälkeen, jos aikaa riittää, ja sitten muuten sitten jatketaan siinä tietoiskujen jälkeen kysymyksiä. Sitten voitaisiin käydä vähän läpi tuota perushoitoa ja jätetään vaikka Vilma tänne meidän kaveriksi. Hyvä. Eli minipossua kun hoidetaan päivittäin, niin siihen kuuluu ruokinta. Ja meidän possut syö tämmöstä pekonitiiviste E-rehua. Se näyttää tälle. Tätä voi tuossa esitysten jälkeen tulla kokeilemaan. Ja saa maistaakin, jos haluaa, että se myrkyllistä on. Et se liotetaan ison määrään vettä, noin litra per possu aamu ja illoin. Ne saa sitä 0,5 desiä-1 desi kerralla. Vahi äiti vähän sitä Pampulaa, ettei se karkaa. Ja sitten et sen ne saa lähinnä niinku nesteenä, välillä sinne tulee sit sekaan jogurttia tai muuta, että se on semmonen liemi lähinnä ja sitten oikeastaan kaiken muun ruoan ne sitten itse etsii tuolta heinien seasta tai maan seasta. Ja heiniin niille voidaan heitellä esimerkiksi tämmöistä heinäpellettiä, ihan hevosten tai leivän tai kasvisten paloja tai riisiä tai makaronia tai ihan mitä tahansa. Kauraa nää meillä aika paljon syö tai etsii, että se on semmoista, kulkeutuu lähinnä tuolta possun suoliston läpi eikä sitten tule energiaa turhaa. Ja sitten muuten hoitona näitä harjaillaan satunnaisesti, että tuolta löytyy harjoja ja Vilma ei niin siitä välitä, mutta Pampula tykkää enemmän. Ja nyt ekaa kertaa pari vuoteen mä enää pesin tässä pari päivää sitten. Siitä ne onneksi ihan tykkäsi. Ja sen jälkeen sit myös rasvattiin. Ja kesällä voi joutua myös aurinkorasvaa käyttää, että niille ei iho pala. Ja sit possuilla jonkin verran nämä
silmät ja korvat erittää normaalistikin tuommoista töhnää ja stressissä sitten vie enemmän tai jos jotain sairauksia. Pampula haluaa myös estraadille. Ja, niin niitä voidaan sitten putsailla ihan semmoisille eläimille tarkoitetuilla valmisteilla tai haaleella vedellä tai muulla. Vilma tykkää, että sen korvia täältä kaivetaan. Niin, nykkyet tykkää. Niin. Noin. Hyvä. Mutta sitten possujen hoidossa semmonen jännempi tai erikoisempi asia on toi sorkkien hoito. Ja siihen olisi hyvä jokainen possu jo pienestä asti totuttaa niin, että se, tai ainakin keksiä semmonen keino, millä se sitten omien possujen kanssa hoituu. Et vähintään semmonen pari kertaa vuodessa olisi hyvä sorkat lyhentää, mielellään jopa kerran kuussa. Et meillä on ehkä semmoinen 2-3 kuukauden välein näitä sorkkia leikkailtu. Vähän vuodenajasta myös riippuu, että talvella täytyy tiheämmin leikkailla. Ja näistä Pampula pienenä oli niin, että se vaan makas kyljellään, kun siitä sorkkia leikattiin, mutta nykyään siitäkin on tullut vähän sinne äkkipikainen. Niin se ei malta niin olla ainakaan, jos yksin on sen sorkkia leikkaamassa. Niin sitten näppärä on semmoinen, että kiepauttaa possun selälle ja mä kohta näytän miten se toimii. Mutta käydään nämä välineet vielä ensin läpi. Eli pienellä possulla saattaa ihan koiran kynsisakset tai sivuleikkurit tai muut toimia. Tai kynsiviilallakin voi ensin harjoitella, mutta sitten isommalla possulla alkaa se sorkkien koko olla niin suuri ja ne on tosi semmoista kovaa aineesta. Niin sitten usein tarvii järeempiä työkaluja ja mä oon tuolta veljeni varastoista löytänyt tämmöiset linjapihdit, jotka mä oon todennut, että nämä on hyvät. Ja näissä on hyvät nämä käyrät kärjet, että jos ne vähän taipuu tonne se sorkan reuna alle, niin saa myös sitä sitten sieltä poistettua. Ja sitten ja lisäksi voi sitten käyttää jotain semmoista sähköviilaa tai erilaisia hevosten raspeja tai tonkeja tai muuta, mutta nämä on ollut hyvä, kun näitä pystyy yhdellä kädellä käyttämään. Ja näillä on nyt sorkat leikattu, niin mä en näitä oikeasti leikkaa, mutta näytän, että miten kiepautettaisiin. Ja näillä siis Pampulalla silloin niin vaaleat sorkat, että sillä näkee, että missä se suonenraja menee. Vahdi sitä Pampulaa. Ja sitten vähän siitä pystyy arvioimaan, että paljonko Pampulalla on ylimääräistä, niin Vilmalla on todennäköisesti aika saman verran. Noniin. Sitten olisi Vilman kiepautuksen aika. Ja Vilma on sen kokoinen noin 40 kiloa, että sen saa ihan hyvin kiepautettua silleen, että ottaa tuolta etukainaloistakin ja kiepauttaa tai tuolta pepun kautta selälleen. Sitten jos olisi isompi possu, niin voisi olla 2 ihmistä ja toinen ottaa edestä, toinen takaa ja kiepautetaan sieltä selälleen. Amerikassa on ihan semmosia tiimejä, jotka käy näitä kotona aina sitten leikkaamassa. Niin. Joo. Se vähän huutaa, mutta ei sitä oikeesti satu. Ja usein se pysyy hyvin paikallaan tässä sitten. Joo, se tulee. Ja tässä voi sitten samalla leikata nämä sorkat. Ja sitten tarkistaa hampaita ja niin. Joo, ei vähän. Noniin. Sitten pääset ylös. Noniin. Hyvä. Joo, ei sitä tää häiritse. Et possuilla aina toi ääni tarkoittaa lähinnä sitä, että niitä ärsyttää, et se ei tarkoita sitä, että niitä sattuu. Et ne hyvin monessa tilanteessa sille ääntä yrittää käyttää siihen, että ne yrittää pelästyttää se ihmisen, joka jotain yrittää tehdä. Voidaan Pampulalla vielä näyttää, jos... No niin, hyvä. Nyt, joo, ei oo hätää. Ei oo hätää. Hyvä. Niin. Hieno. Noin. Näin niitä voi leikata sorkkia. Mut sitten on myös erilaisia muitakin tämmösiä pakkokeinompia systeemejä, erilaisia semmosia keinoja, missä possu voisi roikkua niin, että jalas on alaspäin tai muuta, mutta semmosia Suomessa mä en oo vielä nähnyt, mutta semmosia voi yrittää kehittää sitten tarvittaessa. Noin. Sitten katsotaan mikä meillä oli ohjelmassa seuraavana. Noin. Eli nyt on tuosta ruokinnasta tässä vähän aiemmin juttua.
niin voitais ottaa semmoinen ruoan etsintäkilpailu. Niin. Sulla etsii ihan omia tuolta. Me voitais ottaa joku vapaaehtoinen sieltä yleisöstä, saa olla kyllä siellä aidan sillä puolella, ei tarvitse tulla tänne. No niin, otetaan vaikka siitä eturivistä. Täältä saan. Siivullisen heinää. Niin. Vilma tarvii varmaan olla. Eli kätketään joka kasaan 2 voileipäkeksiä ja sitten katsotaan, että kuka voittaa. Possuista vaan kuulee, että ne sinne syö, mutta sä voit, ei oo pakko syödä. Niin. Saadaanko possut hetki pidettyä poissa? Niin, no niin. Haastetta puolikkaaksi. Ei pure. No niin. Oi, sä sait tämmösen murut. No nää sopii oikeastaan paremmin tohon. Hyvä. No niin, possut jo aloitti, niin säkin voit aloittaa. Eli pitäis sieltä voileipäkeksi löytää. Nyt löytyy ehkä 1. Missä se on toinen? Sieltä. Niin, etsi vaan kyllä vielä. Etsi vaan. Niin. Tuossa taitaa jotain löytää. Niin. Vilman kasa taisi tyhjätä. Vilma on vähän nopeampi aina ja muutenkin tommonen dominoivampi näistä. Löytyy. Hyvä. No niin, sä taisit voittaa. Possuilla vielä on vähän kesken. Mutta jos olisi jotain pienempää pitäisi syötävää etsiä, niin sitten kyllä possujen kärsä todennäköisesti siinä. Ainakin jos pitäisi esimerkiksi monta keitettyä riisiä etsiä tai muuta, niin ne on kyllä aika tehokkaita etsiä neuloja heinäsuovasta. Niin, hyvä. Nyt teille ehditty puuhaan. Sitten vielä terveydenhuoltoon liittyen käydään läpi vähän punnitusta ja kuntoluokitusta. Eli possut hirveän herkästi minipossut lihoaa. Niille ruoka maistuisi yleensä enemmän kuin liikunta. Ja sitten se onkin omistajan tehtävä aina sitä säädellä, että se kuntoluokka oikeina pysyisi. Ja sopiva kuntoluokka, sitä 1–5 määrittää yleisesti. Et 1 on jo semmoinen tosi laiha, 2 on hoikka, 3 on normaali, 4 on vähän semmoinen tukeva ja 5 on sitten jo ihan ylipainoinen. Ja 3 on semmoinen, että kylkiluut tuntuu, mutta ei näy. Ja täältä jos pampulalta kokeilee, niin sillä kylkiluut pystyy tuntemaan, mutta niitä ei näy. Ja samoin noi lonkkakyhmyt on usein semmonen ihan hyvä mittari. Vilmalla sen sijaan ei tunne eikä näe yhtään mitään. Mutta sillä on vähän kuitenkin tommoista vyötäröä, niin se menee sinne 4. luokkaan tällä hetkellä. Joo. Et toi on yleensä se tärkein mittari minipossuilla, että sinänsä sitä painoa ei koskaan porsaasta voi tarkasti tietää, mitä se aikuisena tulee olemaan. Eikä silloin oikeastaan ihan yhtä rakas se possu, että kuinka paljon se painaa, tai niin pitää ainakin osata ajatella. Niin, et Pampula on näistä tosi pieni minipossu ja Vilma on aika semmonen normikokoinen tai vähän jopa niinku myös pienempi kuin osa ainakaan. Niin punnitus on sitten välillä kuitenkin tarpeen ja se painon määritys, että voi sillä pienellä possulla voi sitä kasvuakin toki sillä seurata.
Mutta lähinnä sitten, jos tarvitsisi matolääkettä antaa, niin sitten se on tarpeen. Ja pienellä possulla possu voi laittaa toki ihan vaalle, jos on ainakin se isompi lattiavaaka. Ja sitten ihan näppärää on myös ottaa possu syliin. Tää voi Pampula täältä demonstroida. Näin. Ja sitten menisin Pampulan kanssa vaalle. Ja sitten punnitsisin itseni, ja kun itseni vähennän, niin sitten jää Pampulan paino jäljelle. Vilmaa sen sijaan ei jaksa syliin nostaa, mutta se osaa mennä kyllä tuonne kuljetuskoppaan. Niin sen kanssa voisi tehdä niin, että se laittaa kuljetuskoppaa ja sitten 2 ihmistä nostaa kuljetuskoppaa ja punnitsee itteensä omilla vauvoilla ja sitten vähentää ne kuljetuskopan ja ihmiset, mutta niin ei ole kyllä tehty, koska on ihan näppäriä semmoisia laskukaavoja myös. Ja taas vähän herkkoinen. Pampula painalleen. Niin, kuten. Noin. Eli yleisin käytetty laskukaava on semmonen, mihin tarvitaan possun rinnan ympärystä ja pituutta. Ja se voi mitata ihan semmoisella ompelumikronauhalla tai sit voi ottaa esimerkiksi tämmöisen paalinarun, jota yleensä possuomisteet löytyy. Ja ensin mittaa tälleen ja sit mittaa sen paalinarun semmoisella kovemmalla mittanauhalla, jos se on helpompi löytää. Ja rinnan ympärys otetaan tosta etujalkojen takaa. Taas, onko täällä kukaan mitata? Niin, joo. No voi mitata myös täältä valjaista, koska nämä on mitattu niiden mukaan. Eli tää vatsa ympäri, nämä on Pampulan valjaat, niin olisi ton verran. Ja sitten pituus on täältä kärsän päästä hännän tyveen. Ja sit mitattais ne. Ja kun lasketaan pituus, kertaa rinnan ympärys uudestaan ja jaetaan 14 400, niin sitten saadaan se possun paino. Nää löytyy tuolta kyllä tiedot muualta. Ja niin se on ihan, että sillä saa sellaisen 5% tarkkuudella sen possun paino yleensä tietoon. Ja sitä käytettiin siis siinä matolääkityksessä ja possuillahan suolinkaisia niillä on jonkin verran ja sit voi olla kapia. Eli kapi on semmoinen ulkoloinen ja jos sitä possu kovasti hankailee itteensä tai sillä on jotain ihottumaa, niin sitä kannattaa yrittää häätää. Ja se häädetään, eläinlääkäri antaa ivermektiini joka pistoksena tai sit sitä voi antaa myös suun kautta. Et sillä häädetään sitä ja muuten sit, jos ei ole näitä iho-oireita, niin sitten voi antaa vaan sisäloislääkettä. Ihan fempendatsolia eli akseluuria esimerkiksi. Ja possuillakin resistenssiä ei ole todettu, että ne olisi vastustuskykyisiksi muuttumassa nämä loiset, mutta silti on ihan hyvä lääkitä silleen tarpeen mukaan vaan, että ulostenäytteet voidaan tutkia esimerkiksi 2 kertaa vuodessa ja sitten jos siellä todetaan niitä sisäloisten munia, niin sitten antaa se lääke tai sitten antaa ihan rutiinistikin ainakin nuorille yksilöille. Hyvä. Hyvä. Niin, Vilma esittelee sieltä no. Aktivoidaan vähän vielä possuja ennen kuin laitetaan ne tonne muualle. Joo. Ne possut on hirveän fiksuja, käyn koulutus läpi tuossa kohta, mutta nääkin Vilma ei hirveän montaa temppua osaa. Silloin kun se näki vielä tosi huonosti meille tullessaan, niin se puri tosi herkästi sormia, kun se ei sitä hahmottanut, että missä käsi menee ja missä herkku, niin se ei oikein mitään osaa, mutta Pampula voisi tulla näyttää vähän temppuja. Etsii sillä välin tuolta. Noniin, sorkkapa. Taitava. Ja tää on Pampulalle opetettu niin, että täältä on aluksi nostettu sorkka ja sanottu, että sorkka. Ja sit se alkaa vähitellen sitä kyllä itse tarjoamaan myös se. Ilmaneen on. Niin. Mitä sä teet? Mitä sä teet? Herkki kesken. Pampula on vähän taitavampi esitymään. Väärinpäin. Tuu tänne. Niin, Pampula. Pusu.
Nyt Pampula vähän Vilmaa säikkää. Ahdistaa. Laitetaan Vilma vaikka nyt kotiin. Vilma! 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 Niin. Pampula. Tänne. Hyvä. Sitten vielä ennen kuin päästetään toi seuraava esiintyjä lavalle, niin mä kerron vähän noista possujen sairauksista. Eli meidän possut ei ole onneksi mitään sairastanut, mutta sairauksia näillä kyllä on. Eli possut täytyy aina keväisin rokottaa sikaruusua vastaan. Se on semmoinen bakteerin aiheuttama tauti. Sitä bakteeria Erysipelas rusiopatiae on ihan maaperässä ja myös linnut kuljettaa sitä mukana. Niin se on tärkeää, että ainakin ulkoilevat possut sitä vastaan rokotetaan. Ja se rokote annetaan 3-4 kuukauden ikäisenä ja sen jälkeen vähintään vuosittain tai puolivuosittain. Meidän possuilla on annettu vuosittain keväisin. Ja jos näille sikaruusu, se ei ole ihan täydellinen se rokote, että rokotetullekin possulle sikaruusu saattaa tulla, että se ei niitä kaikki kantoja vastaan suojaa, mutta yleensä ne tulee lievempinä sitten, nekin kannat. Niin sitten possu olisi vaisu, kuumeinen ja sitten sille voisi nousta semmosia vinoneliön mallisia paukamia, tummempia ihoa. Niitä minipossuilla voi olla hankala huomata, jos ne on tummia väriltään. Ja siihen sitten tarvitaan nopeasti eläinlääkärin apua ja se hoituu ihan penisilliin ja antibioottikuurilla sitten, jota aluksi pistetään yleensä ja sitten kun alkaa possu olla sitä mieltä, että hän ei enää kuule pistetä, niin sitten annetaan suun kautta jatkoa ja kipulääkettä toki tarvittaessa myös. Ja jos kipulääket possulle annetaan, niin sitten usein myös mahasuojalääkitys on tarpeen, niille herkästi tulee mahahaavaan. Ja sitten toinen semmoinen yleinen sairaus tai erikoisempi sairaus possuilla on niijaustauti. Ja sitä esiintyy yleensä semmoisilla aika nuorilla possuilla, tyypillisesti alle vuoden ikäisillä. Ja se on semmoinen ihan yllättäen tuleva tauti, jossa tulee possun selkää haavoja ja sitten se alkaa silleen niiata ja kaatuilla ja istuskella. Ja on hyvin kivulias ja oloinen. Ja sen taudin syytä ei ihan tunneta täysin, mutta epäillään, että se liittyy seleen ja E-vitamiinin puutokseen ja lisäksi perinnöllisiin tekijöihin. Sitten se voi liittyä stressiin ja aurinkoon ja vaikka mihin. No voi ei, ettekö mahu molemmat koppiin. Mutta sitä hoidetaan sitten lähinnä kipulääkkeellä ja tarvittaessa pidetään possua levossa ja tarvittaessa sitten annetaan lisää seleeniä ja E-vitamiinia, jos ei ole semmoinen hyvä rehu käytössä, mistä possu niitä varmasti sitten muuten saa. Sitten muuten possuilla iho-ongelmat on aika yleisiä. Ja niissä oli se kapise, ulkoloinen on mahdollinen. Ja muuten sitten voi olla erilaisia allergioita tai herkistymisiä. Osa ei tykkää pölyisestä heinästä ja osalla voi olla, jos ruoassa on paljon vehnää tai muita viljoja, niin niiden pois jättäminen voi helpottaa. Ja osalla sitten vaan kuiva sisäilma tai stressi tai muu voi sit niitä aiheuttaa ja silloin on sitten usein tarpeen sitä possua rasvailla ja usein sitten se myös se ulkotilan muutto auttaa.
täällä voi muuta noihin meidän possujen tiloihin käydä muutenkin tutustumassa. Eli tuolla oikealla, missä on ne lampaat ja karitsat, niin sieltä löytyy ne possujen sisätilat, missä ne talvet viettää ja yöt. Nyt on vielä viettänyt, kun on ollut viileämpää. Että siellä niillä on semmoinen tonginta-alue ja nukkuma-alue ja sitten on vessa-alue ja keskellä on semmoinen, tai pyritään pitämään semmoinen ruokinta-alue, missä myös sorkat vähän kuluisi kovemmalla alustalla, mutta se ei aina toimi niin kuin oli suunniteltu, että possut usein päättää, että kaikki paikat on täynnä heinää. Ja tuolla sitten on se niiden ulkotarha, sinne on just aidat uusittu ja sinne on tulossa niille kylpyamme myös. On kanoset. Noin. Ja sitten noita sairauksia on vielä ummetus on aika yleinen vaiva. Ja possu normaalisti kakkaa semmoisen 3-4 kertaa päivässä. Sisäpossut yleensä ehkä 1-2 kertaa. Mutta sitten jos se siitä paljon harvenee, niin sitten olisi kyllä hyvä siihen tai usein onkin tarvetta puuttua. Varsinkin sitten jos possu alkaa oksennella, niin se voi kertoa siitä, että sillä on ummetusta. Tai kyhjöttää silleen takajalla tallaa. Ja on se haluton ja muuta. Et se runsas nesteen saanti on tosi tärkeää ja tarvittaessa voidaan sit antaa esimerkiksi parafiiniöljyä ja erilaisia laksatiiveja. Ja liikuttaa possua ja muuta. No, nyt. Niin. Onko jollain kysyttävää nyt näihin perushoitoon tai sairauksiin liittyen? Ei ainakaan vielä, voi sitten myöhemminkin kysellä. Päästään sitten Leena jatkamaan. Niin, tulkaa sitten.